Terve vaan. On lo-fi lyllärryksen aika. Ja kuinka oudolta mystisellä tavalla samalla toiveikkaalta näyttääkään, kun joutuu päivänvalossa ihmisparka ulos. Mä yritän nyt lyllärtää mahdollisimman hitaasti, niin pääsen paikan päälle sovittuun ajankohtaan. Mutta kattokaa nyt, on se outoa olla jalkeilla tämmöisessä maailmassa, kun tottunut vaeltaa vaan unen kaltaisessa pimeydessä. Semmoisessa etäisessä asetelmassa, missä ei juuri muita ihmisiä näe. Täällähän niitä vastoin tulijoita sitten näkeekin, että paljon on aurinko ajanut ihmiset ulos koloistaan. Valitettavasti minulle se on ollut vain sovittu aika tapaamista varten, mikä sitten vie eteenpäin. Näkyyköhän? Voi olla, että nyt jopa näkyy jotain teidän iloksenne tässä lo-fi-lyllerryksessä, kun yleensähän ei mitään näy. Mä otin tän mun survival ghettosen kameran nyt matkaan. Tällä voi sitten käyttää aikaa ja pelata pelejä, jos siltä tuntuu. Tai jos näyttää siltä, että tulen liian aikaisin pelipaikoille, ja siltähän tosiaan näyttääkin nyt, kun lyllärrän liian nopeasti. Mutta toisaalta tässä samalla semmoisella hidastetulla lyllärrystyylillä voi varmaan hyvin mitoittaa luotettavasti sen, että kuinka kauan tässä oikein meneekään, että tavoittaa kävellen hoitokontaktinsa. Jos on tämmönen kuoleman risteys. Niin. Mikäs on mun lyllärrystehoni tällä hetkellä? Sanotaanko, että ei niinku tällä hetkellä oo ihan sikapaha toi selkä. Mutta kuitenkin yritetään nyt säilyttää semmonen varovainen pessimismi tässä aamun edetessä, että joko nyt alkaisi väistymään. Täällä on niin paljon ihmisiä, että ei uskalla. Mut toi on siisti toi katto. Oletteko te ikinä nähnyt tollaista? Huhhuh. Nyt olisi kyllä tallahasseessa hallat riemuissaan, jos se näkis tollasta. Itse näettekö te nyt tollasta? Siis se on tolleen kiepsautettu tonne sisäänpäin. Ei se oikein näe. On se kyllä mahtava katto. Oli kyllä mahtava katto. Mutta tästä kuukaudesta on ehdottomasti tulossa kunnan läpsimiskuukausi. Jos näin alussa jo tulee damakee ja sitten se crescendo, tai mikä olisi semmoinen huipentuma, mikä sitten käy lopuksi. Tuossa on niin hieno lähiö, vai miksikä näitä sanotaan, mutta että
Nyt saan sentään olla 9 päivää tämän jälkeen rauhassa. Mut sen jälkeen alkaa hammas crescendo. Eli hampaat laitetaan ojennukseen ja hammasaika on 19. päivä ja 28. päivä. Ja sit heti kun mun hammas on revitty 28. päivä, niin mun pitää mennä tai pitää varautua siihen, että tulevat tarkistamaan asuntoaan ja laitoin raksin ruutuun, että netti on huono ja sokeritoukat vilistävät lattialla. Joten ne tulee sitten heti hammaspoiston jälkeen, niin sitten ei vielä voi tietää, että joudunko evakkoon myös vesivahingon takia. Että onko siellä kosteutta siellä vessan kaakeleiden, tirisevien kaakeleiden alla. Tässä on vähän tämmöistä sileätä tunnelmaa. Joten aika runteleva kuukausi. Runteleva kuukausi tulossa. Mutta ei keskitytä niihin kaikkiin runteluihin. Nyt tässä olisi 9 päivää ihan sikahyvää hyha-aikaa. Katsotaan, ettei tuu ketään ihmisiä. Ihan sikahyvää hyha-aikaa olisi, jos ajatellaan, että jaksaisi tsempata nyt, kun selkä on hiuskarvan verran parempi. Ja ukolta rupeaa löytymään lyllerysponta. Niin varovaisen toiveikkaana pääsi, että tänään ei poistella hampaita. Voin ehkä kaupasta ostaa maitotölkinkin tänään ja sitten hiljentyä loppupäiväksi lepoon ja ehkä vihdoinkin saada unta, kun pimeät voimat ja demonit riivasivat viime yönä niin käsittämättömästi, että säpsähdyksiä oli lukuisia ja vaikeat olivat voinnit. Pelko ja epävarmuus, joka varmasti selkävaivojen takia nousi uusiin sfääreihin. Niin mä toivon, että huomenna havahduttaisiin vähän toiveikkaampaan päivään, kuten tämä aamusää antaa myös täällä ymmärtää, että oletko lähdössä Toivelandiaan. Toivottavasti olen. Niin, totta. Tämän videon nimi pitäisi kyllä olla. Oletko lähdössä Toivelandiaan? Toivottavasti olen. Että jos vähän niinku sais vointia sitten pikkuhiljaa paremmaksi tässä rusentuneiden päivien jälkeen. Hyhän 10 ensimmäistä päivää ainakin ollut aika turbulenttisia. Mutta mulla on nyt niin paljon aikaa vielä tässä, että mä lähden nyt varovaisesti lyllertämään eteenpäin ja katselen tässä samalla maisemia. Ei ole tosiaan mikään riipivä tuska tällä hetkellä, että ihminen on etäisesti toimintakykynsä säilyttänyt. Joten toiveikkaana tässä eteenpäin. Pääsen sitten punkkaan ja päivälliselle, kun tää hoitokontakti on saatu alta pois. Niin. Siitä sitten kohti uutta hyhaa. Kyllä tämä tulevaisuus täällä häikäisee. En tiedä välittyykö se videolle, mutta erityisen kirkas aamu. Linnun lirkutteluineen kaikkineen. Hyvä. Minä kiitän, että katselitte ja palataan taas asiaan. Mikäs tämän videon nimeksi piti tulla? Joku Toivelandia. En muista enää. Joten kiitos kaikille, että katselitte ja palataan asiaan taas. Moikka!